Tämä on Elisa Vahti. Se on turvapalvelu, jonka avulla katsot kotiisi, missä ikinä oletkin. Palvelulla tarkistat helposti netissä, mitä kotiisi kuuluu. Unohtuiko ovi auki, jäikö valo päälle tai kukkiiko yön kuningatar? Ja jos jotain odottamatonta tapahtuu, saat Elisa Vahdilta viestin, josta tarkistat, mistä on kyse. Otat palvelun helposti käyttöösi. Sijoitat vain tallentavan kameran ja muut laitteet paikoilleen, yhdistät keskusyksikön nettiin, kirjaudut sisään ja Elisa Vahti on käyttövalmis. Yhdistät siihen haluamasi määrän lisälaitteita, kuten kameroita, liiketunnistimia, lämpömittareita, vesivahteja, on-off-pistorasioita ja ovikoskettimia. Näitä kaikkia seuraat ja ohjaat helposti etänä, myös kännykälläsi. Elisa Vahti-palvelulla näet, että kaikki on kunnossa.